Hyvää huomenta, rakkaat neuvostosuomalaiset. Toivottavasti voitte hyvin ja odotatte innolla päivän töitä. Tänään meillä ei ole tarjota teille aamupalaa, mutta nautitte sitten ainakin kunnolla iltapalasta. Ennen työpäivän alkamista näytämme teille kuitenkin palkitun dokumentin valtiomme synnystä ja suuresta johtajastamme. Uskomme, että tulette nauttimaan tästä elokuvaelämyksestä ja inspiroidutte tekemään tänään kaksinkertaisen määrän töitä. Suuri Masinov syntyi Pohjois-Siperiassa. Hän kasvoi sosiaalidemokraattisten karhujen kasvattamana ja peri heiltä aatemaailmansa. Aikuiseksi tultuaan hän muutti Suomeen ja havaitsi, ettei sosiaalidemokratia toteudu käytännössä. Hän masentui ja päätti kysyä neuvoa sosialistijumalilta. Oi suuret sosialistijumalat, antakaa minulle neuvoja. En tiedä mitä tehdä. Ja jumalat vastasivat. Peruna on kala. Vain Masinov ymmärsi jumalien sanoman tarkoituksen ja hän toimi sen mukaan. Eräänä perjantai-iltana vuonna 2010 hän sitten järjesti vallankaappauksensa. Puoli tuntia lyhyemmät työajat. 8 tuntia on aivan liikaa. 7 olisi aivan liian vähän. 7,5 on juuri hyvä. On säädettävä laki siitä, että miehet eivät saisi ajaa piiksiä liian lyhyiksi, koska se olisi työturvallisuusriski. Siviilipalvelus on myös kiellettävä. Nyt siellä tulee jotain höyrypäisiä hippejä yhteiskunnan elätettäviksi. Armeijan kunniantyön miehen pitää osata tappaa. Ja niin uusi aika koitti. Masinovista tuli suuri johtaja. Hänen tarkastuskäyntejään pidettiin suurena kunniana ja siksi tämäkin tekstiilityöläinen suorastaan vapisee kiitollisuudesta. En minä nukkunut. Antakaa anteeksi, suuri johtaja. Tutkin vain tuota saunaa. Vähän lämmin. Kyllä, oikeasti. Antakaa armoa. En minä pahalla. 20 tunnin työpäivät. Ei sillä, että niissä mitään vikaa olisi. Hyvä aikahan se on. Mutta vähän väsyttää. On se aika kuusta. Tiedättekö? En tiedä enkä halua tietää. Laiskoja työntekijöitä odottaa rangaistus, mutta ahkerat palkitaan. Mitä tämä on? Viekää tuo laiskuri pois. Töitä, saatana, töitä!
Kansalaisia rohkaistiin ahkeruuteen tosi-TV-sarjalla Kommunisti vastaan kapitalisti. Ja niin kaikki oli hyvin, tai ainakin olisi pitänyt olla. Koko Suomi oli kääntynyt kapitalismin paheesta ja löytänyt oikean tien. Kapitalismin raunioita raivottiin jo hyvää vauhtia ja kansa kiitti johtajansa. Mutta suurta johtajaa vaivasi jokin. Hän haistoi vapauden tuoksun, eikä pitänyt siitä. Ja silloin hän muisti, Ahvenanmaa, tuo hippien, homojen, pasifistien ja muun onnellisen roskaväen luvattu maa seisoi valloittamattomana aivan Neuvosto-Suomen vieressä. Sinne olisi hyökättävä, jotta kommunistinen ihanne leviäisi mahdollisimman laajalle. Tappakaa ne hipit, tappakaa kapitalistit, tappakaa ne homot. Pyydään ahvenanmaalaiset maailmankartalta pysyvästi. Hyökkäys eteni nopeasti, olihan suuri johtaja itse sen suunnitellut. Muutamassa tunnissa joukkomme olivat piirittäneet Ahvenanmaan huolimatta sen valtavasta koosta. Yeah! Pian koko Ahvenanmaa oli valloitettu ja jäljellä oli enää yksi typerä hippi, joka kehtasi vastustaa kommunismia. Niinpä suuri johtaja päätti hoidella hänet itse.